No niin, ja sitten viimeinen arvostelu, ja nyt lähdetään semmoiselle kaverin kun levy kuin The Loser, ja levy on Every Loser, ja levy on Iggy Pop, pop-mies, entinen Stoogesin laulaja, kiertänyt niin kuin, tämä on niin kuin rock'n'roll punkin sekoitusta, jota on johtakin 50 vuotta sitten. Kaverihan on semmoinen luutajanahkaa oleva energiapakkaus, 75-vuotias, kun se oli semmoinen vähän niin kuin villimies. Poikkeuksia, että Stoogesilla on onnistunut säilyttämään se viehätysvoimansa, ja siis levyhän on ihan rokkaava, ja vastoin rokki niin kuin genrejä, niin jopa minä pidän siitä, ja jos ajatellaan, että jos Stoogesin perustamisen inspiroinut on Jimmy Morrison, ei päässyt yli 27, niin Iggy on nyt hyvin säilynyt 75-vuotias ukkeli, joka pystyy vieläkin niin kuin olemaan paijata ja vetämään semmoisella ikimäisellä meiningillä. Ja jokainen loser palaa, niin kuin Everytime Loser palaa takaisin sellaiseen protopunkkimalliin, jota hän teki 50 vuotta sitten The Stoogesissa. Frenzy alkaa kitaran palautteen jyrinä laula ja kehuskelee, hänellä on helvetin isot mun pallit ja muutenkin niin kuin, semmoinen asenne on kohillaan. Ja levy on modernin rocki, neon punk ehkä se lähinnä tätä, kun mietitään, että vaihtanut rajas semmoinen baritoni ihan viimeisteli sen 70-luvun sooloteoksessaan The Regency, joka oli vähän semmoinen ensimmäisiä koottirokkityylin levyjä. No niin. Ihme rouhea ääninen kaveri on kyllä, ja säästäjät ovat niin kuin Guns N' Rosesin basisti Duff McKagan, James Aglution kitaristi Dave Navarro, ja postuumi esiintymistä Wood Pinker, rumpali Taylor Hawkins, tuottaja Andres Watt ohjasi äskettäin albumin toiselta kunnioitettu rockivillimieheltä Ozzy Osbornelta Pendiant Number 9. Iggy Pop ulvoo edelleen kuuta kohti siinä mielessä, että onnistunut julkaisu. Kyllä, siis Iggy Pop on, tämä on legenda. Jos on legenda niin kuin, näin sanotusti populaarikulttuurissa on legendoja, niin Iggy Popihan on vähän niin kuin otsi ehkä vähän vielä hullumpi, mutta siis joka tapauksessa tuommoinen omanlaatuinensa villimies. Ja eikä tämä lövykään niin loppujen lopuksi niin mitenkään niin kuin huono ole. Erittäin hyviä biisejä. Moderni, semmoinen modernin makuuja pitäisi sitä. Ja varmasti tästä niin kuin monet on ottanut niin kuin jonkunlaista niin kuin yhteys juttuja, niin yhtäläisyyksiä niin sanotusti. Carnage rock, revialia, postpunkkia, punkrockia on niin kuin se niin sanottu genre. Eli nyt niin kuin mennään periaatteessa tämmöiselle postpunkkimoderniselle punkille, ja punkkihan ei ole, siis punkissa mitään vikaa ole, mutta siis onhan tämä tietenkin otettava niin kuin, siinäkin mielessä, niin kuin, ei, tämähän ei ole heviä, tämä ei ole oikeastaan rockia, vaan tämä on neonpunkkia, niin siinä mielessä piti ottaa tämä niin kuin tarkasteluun, kun just tämä Iggy Pop, se on kuitenkin niin tunnettu hahmo, vähän sama kuin jos suomalaista kitaristista sanotaan Andy McCoy, niin Iggy on kyllä aivan semmoinen omalla tosiaan. Se on ehkä kummisetä, niin kuin punk-musiikin kummisetä ja hard rockin musiikin ja yleensäkin, että siitä se on lähtenyt. Ja ei tämä, tosiaan tämä uusi levy, niin tämähän kantaa ihan hyvin. Ei tässä niinku ole mitään semmoista, mikä niinku olisi jotain huonoa. Tässä siis sillä, että olisi jotenkin niinku
tylsä. Ei tässä tylsä ainakaan ole. Toisaalta tietenkin se sen verran, että mestari Master Phrasehän tämä on, niin kuin, jos miettii niin kuin Iggy Popin ikä ja sitten, että miten älyttömän loistavan kuuloinen tämä on. Tällä ajan hengellä, että ajan henkeen liittyen. No, mutta se niin kuin on suorastaan niin kuin voitokas levy, sanoisinko. Voiton kierros, joka kompastuu, kun se hajoaa spirittinä. Taiteellisen luomishalun kanssa varmasti on vaikeaa koko maailman pääpiirteessä sitä mieltä, kunniat ovat kaukana takaa. Uran ajatukset perinnöstä ja sopivasta kodista hämöttää läsnä olen musiikkimaailman ylitse vuori. Vaikka Iggyn näyttää tekevän niin suuressa kuin Every Loser on menestys, näyttää riippumaan siitä, miltä hänen uransa on aikakaudella nousee. Jokaisesta häviäjästä pohjimmilta on kaksi puolta, uudelleen arviointi kahdesta eri persoonasta. Tekivät Iggystä niin suuren läsnäolon rockin historiassa maanisen verta ja hikeä ja särkyneitä lasia sisältävän punk-rockin edeltäjän John Paulta. Joo. On siis turvallista sanoa, että tämä ei ole kaukana Iggyn Black Starsista, mutta ei myöskään näytä sitä, että hän halusi olevan ainakaan vielä ei silloin, kun olisi halunnut nauttia loppuelämän kriisin kunnian päivän muistossa. Ja nähtävästi, jättääkö hän koskaan uraansa mestariteoksen vai jättääkö hän, jokainen voi mahdollisesti tietää sen ytimen. On vaan iloinen, ettei liikaa paskaa ole se seulottava löytääkseen sitä. Niin kuin, ei paska löpy, ei ole todellakaan kyseessä. Hyvin, hyvin omaa peräinen levy. Biisistä nyt sen verran pitää mainita esimerkiksi tuo Frenzy. Mutta tuo Strung Out Johnny on semmoinen aika ärhäkkä. Sitten New Atlantis, Modern Day Rip Off, no se on Yes Morning Show. The News on the Andy, New on Punk on yhden biisin nimi, All the Wide Down ja Comments, Animus Interlude ja Regerange. No, tässä levyssä, jos niin kuin miettää, että jos levyssä löytyy semmoista niin sanottua vähän pornohtavat sanotukset kieltämättä, että semmoinen pornon maku jääpi vähän suuhun. Mutta ottakke ihmeessä kuunteluun. Itse sanon, että niin kuin aikoina yksi kaveri sanoi, että avartaa, kun siis menet omaan musiikkimakuusi niin kuin ulkopuolelle. Sitä minä monesti sanon tässä viikonloppunakin. Nuoria sällia oli ja varmasti mitä nyt minun ohjeita, niin minä sanoin, että aina kannattaa mennä sinne oman mukavuuden sinne ulkopuolelle ja sieltä kuunnella joku levy. Niin nyt minä menin tosiaan tällä Iggy Popilla niin oman musiikki sen mukavuusalueen ulkopuolelle ja olen yllättynyt, miten kova levy tämä Ever Loser on. Ja miten niin hyvä tämä Iggy on niin kuin tässä. Ja miten niin kun, olen kuullut sen, että se on legenda, mutta en nyt näin kuitenkaan osannut odottaa sitä. Joo, Iggy Pop ja Ever Loser ja 3/5. Näin se on.